se olisi Kotspojat. Ja nyt ensiksi, että se mun toinen kaveri ei tule tähän videoon, koska se on kotona ja mä olen kotona. Ja me tehdään nyt uusi kanava ja aloitetaan puhtaalta pöydältä. Ja se esittelyvideo voisi olla semmonen, että ne tehdään vlogeja, haasteita, spesiaaleja, pelivideoita ja sekoilua. 5 asiaa ja suosituimmat. Niin. Ja kanavan nimeksi tulee Kotspojat. Ja me tykätään pelata paljon kodia ja niin kaikkea muuta hauskaa. Ja ergonomics ja laatuja tai videoiden laatu tulee aina olemaan 1080. Ja videoita alkaa tulla vähän aktiivisemmin, ehkä noin 4 vähintään viikossa. Ja koulussa me ehkä saatetaan kuvata ja tälleen. Ja niin. Ja jos ihan haluatte nyt, että heti tuomitse sen perusteella, niin 12-vuotiaat. Ja mä olen 6. luokalla Vaikumun koulussa. Ja niin. Ja me ollaan vähän tällaisia niinku vapaa-ajan huligaaneja. Ja se kannattaa kuulostaa vähän tyhmältä, mutta ne niinku tehdään kaikkea. Ja kaikkea ymmärrystä. Ja me ollaan kodihulluja. Jos mä voin sanoa sen takia se nimi on Kodipojat. Ja saattaa olla sellaisia niinku pätkävideoita ja tällaista. Ja sen toisen kaverin kuvan mä voisin liittää tähän videon loppuun. Ja ei mä muuta, se olisi sitten ensi video ja sellainen ehkä huomenna. Että siihen malliin moro.